No, sehän on loistava, loistava elokuva. Ja Bergman on niin tarkka ja haastava tekijänä. Mä oon nähnyt sen silloin, kun se on tullut vuonna 1978. Ja silloin mä oon ollut nuori tietenkin ja se kolahti. Tää libretto seuraa Bergmanin teosta sillä tavalla, että ollaan samassa paikassa, samat henkilöt ja samat ongelmat, sama teema. Että sanoisin, että aika lailla sama tunnelma. Tuntuu, että tämä aihe on semmoinen, että mulla on niin kuin tuntuma siihen. Siis niin kuin tyttärillä ja äideillä varmaan on. Ja se taitaa olla usein niin kuin vielä kipeämpi tai vaikeampi äitien ja tyttärien välillä kuin äitien ja poikien tai isien ja poikien. En tiedä, mutta tämä on aihe, joka ei koskaan katoa minnekään. Se tulee aina olemaan olemassa. Kun sanottiin, että se tulee niin kuin suurelle näyttämölle ja että siellä pitää olla kuoro ja väliaika ja kaikki tämmöinen, niin vähän hirvitti, koska tämähän on niin, kuin niin selvästi tämmöinen kamarinäytelmä tai pienen tilan tarina oikeasti, vaikka tunteet ovat erittäin suuria. Niin, se oli sitten se, että mitä pitää ratkaista, että sitten kun sen oli ikään kuin saanut oman käsityksen siitä, että miten se voisi ratkaista, niin sitten tuntui jo vähän niin kuin turvallisemmalta. Toivon, että tämä koskettaa ihmisiä. Ja se on hieno, jos niin tapahtuisi.